Ciao! Meikäläinoitsija, tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Me pelaillaan tosiaan yksin vähän Mindflexissa Shadereillä. Ei, mä en saanut sitä Iron Chestplatea, come on. Kuka se pei? Ei oo kiva. Nyt joka tapauksessa pelataan Shadereillä, eli mappi näyttää huomattavasti paremmalta mitä se oikeasti on. Otetaan Beastmaster Kitillä. Ja tota, saatiin siis tavallaan tiimeläinen. Mutta vissiin vähän nerfattu taas tätä kittiä, mutta ei se silleen mitään, se on ihan hyvä kitti silti. Tosi kasuaali kitti, sä et tarvii oikeastaan mitään tällä pelaamiseen. Mitään taitoa. Okei. Okay. Wrecked. Se kyllä varmaan luulee, että mä olin se toinen tyyppi. Ketä se ekaks fighttas? Ketä se ois saanut mut, mut ei se sit saakka. Haha! Mulla oli kengät. Se ois kiva. Ehkä mä en tappaa jonkun, jolla on kengät. Sit kun blokki tänne päin. Olikohan midissä tuota... enchanting tableita. Ihan varma. Okei, tässä on tyyppi, jolla on kengät meille. Okei, hyvä. Se vähän rupes näyttää siltä, että se olisi ruvennut viemään tuota peliä, kun sen koira ja se peli pelasi vähän pinkiponkia mulla, mutta ei se mitään. Onneksi meillä oli bow. Ja me pystyttiin vähän ehkä bow spammasta siinä. Okei, mennään me pois. On tää. Enchanting table. Vitsi, mä en näe mitään, kun tuo aurinko vähän häikäs. Come on. Mä haluaisin sun kamat, koska sulla on loput mulle Iron Fulleista. Wow. Okei. Okay. Nyt me ei nähdä kunnolla kyllä, mutta ei se mitään. Mä näen sen siltä. Come on. Vois rupee osuun nää Bobby shotitkin. Se ei oo niin hyvä PvP:ssä. Mut kun mua häirittää vaan se, että kun se juoksee, niin saa klistiä niin avoin mappi, niin mulla ei oikein mitään mahdollisuutta. Niinku viedä sitä tässä. Ja sit kun se käyttää tuota Brawleria ja Rodia aika aktiivisen tahtin. Ei mikään mun lemppari ominaisuus. Vitsi. No nyt mä en näe mitään kun tää aurinko paistaa. Oi. Ko se bravlaa mut. Ja se kusee. Apparently.
Jaa. Mitä tää täällä tekee? Mä haluaisin sul kengät, mulla on aika huono kengät. Toi edelleen elos toi yksi tyyppi, ketä mä jahtasin puolet pelistä, mutta ei se mitään, ei se mitään. 132 lokki. Tiskytä lukkia. Siellä on midis fightaus. Kerkeis fightaa jotain. Ja taas se juokse. Se on niin hyvä PvP:ssä, kun sä vaikut. Ah, toi oli jokse. Se ei vieläkään lähde meidän perään edes. Törmäsi vittu puuhun, kun ei koti saada sen törmäämään. Come on. Ja sitä on kunnon juoksumappi, ihan oikeesti. Ei tässä ole mitään järkeä. Siis joku Aztec Islandkin on parempi, come on. Kikoshikin melkein vielä. Ja sitten juoksee johonkin porneriin ja mä juossu tänne asti ihan turhaan. Come on, kun mä en tee mitään sun kamoilla. Mä en tee mitään sun kamoilla, sä vaan viet mun aikaa. Oh god. Okei, haluatko sä fighttaa jo? Haluatko sä Markki fighttaa jo? Ei, edelleen juokse. Selvä. Aha. Kuka mä haluu fighttaa sit jos sit sinä? No, mennäs nyt sit 8 arvi. Tällä hetken peräs juokse. Mä haluun tappaa tän. Ihan oikeesti. Menee vähän maku tähän. Noin. Au, sielläkin on... Sielläkin on Beastmaster. GG. Vitsi, mikä shotti. Okei. Okay. Miks mulla on... Pareerätys. Nice! No niin, se oli siinä. Hei, kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos yhtään tykkäsitte, jätkää tykkästä. Ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tehnyt. Mut me nähdään aika lailla seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao.